Se on juuri näin, Leimun tunnettu lämäristää. Tällä kaudella on vähän ruuti kuivempaa, mutta nyt Leimu pelaa loista paikan ja Siikonen puttaa tyhjään rysään. Joten nyt kiekko liikkuu nopeasti ja Siikonen saa nautiskella tämän ottelun ja tämän pudotuspelisarjan avausmaalista. Toinen ylivoimapeli Kanssille ja lahtelaisvieraat siirtyvät kisapuistossa 1-0 johtoon. Maalin tekijänä Miska Siikonen. Loistava. Kynik tulee päälle. Cody Kunik myöskin kiekko siinä päädyssä, saa pelaa viivaa kohti, Vaakanainen pistää laukauksen ja pistää! Hyväinen pääsee vähän mailalla väliin, Oksanen tulee ja nyt on vartijaisen paikka taklata. Oksanen peli viivaan, Maalahti levittää, siitä nousee Kynikin laukaus ja Saipa! Kimi Koivisto, Carson pystyy vielä pitämään kiekon hyökkäysalueella, loistava levitys Nättiseltä, Goodwin ja Kove! Tämä homma on jommalle kummalle sitten ensimmäistä kertaa jo katkolla. Tarvittaessa pelataan sitten kolmas ottelu lauantaina, kun nyt tulee Mankinen ja pelaa ensimmäisen paikan. Siellä. Ja Kasimir Jyrges tällä kiekon alan ahkaan. Ja se on 20 sekuntia, kun Pelikans ilmoittaa, että tämä homma ei missään nimessä ole ohi. Just siitä, mitä Pelikans tarvittaa. Hyvä alku. Vähän menee. Meneekö helposti längistä? Snek. Oksanen päädystä kääntömaalille ja Kurvin! Tuo torstain kamppailu Lahdessa, se on äärettömän mielenkiintoinen.